Joo, tässä on tämä alakerta. Oskarin sukset ja tässä on minun Marko Parviaisen peru. Eihän ole peru, mutta Marko Parviaisen myymät tai antamat atomikit. Keppiä on vähän ja sitten tuossa on monoja. Nuo on minun monot ja eiku, nää on minun atomikit. Minun ja nuo Oskarin. Täällä on puita. Onko tässä valot? On. Puita on tommonen pino. Sitten tässä on kenkien kuivauskoneet. Sitten täällä on tuota, pannaas valot. Pingispöytä meillä. Sitten katsotaan tämä huone, kunhan valot syttyy. Katsotaan, onko se ampunut sulakkeita. Kaikki sähköt on kunnossa. Siinä on keskuspölyimurin tuo säiliö ja siinähän se on muuten sekin imuri vaan tuossa. Ja siinä on pönttö ja käsienpesu. Tuossa on muuten lämminvesipoileri. Lämminvesipoileri, se on jäspi. Ja tuolla lailla lähtee nuo lämminvesiputket tuolta. Aika paljon sähköjä tämmöisessä mökissä. Sitten siinä on tommoset laatikot. Telemik. Varmaan salakuuntelulaitteet ja kaukovalvonta semmonen, että saapi tutkittua. Nää onkin jännästi pantu kiuas ja kaikki on merkattu. Täällä on hienot sähkömiehet, ne on kaikki merkannut tussilla huolellisesti. Tosiaan tuossa on pingispöytä ja mailat ja pallot löytyy ja tännekin saapi tunnelmavalaistusta pienennettyä tästä, jos tarvii. Ja sitten on vielä yksi jännä juttu, pannaas valot. Suksien hoito. Piste. Ja siellä on imuroipi. Tuosta pyöräytetään imurin päälle, jos tuota käryjä tulee. Katsotaan sitten alakerran ikkunasta ulos. Siellä on joku tullut Fordilla tuohon naapurimökkiin. Tuosta mennään raput meidän tuonne ylös, missä asutaan. Kyllä tässä pätee joulua viettää. Mulla on kärrinkin tuossa vararengas. Ostin, jos sattuu poksahtamaan rengas, niin se on niin uusi, että siinä on oikein nuo paperit vielä. Kyllä. Ihan mukavaa.